Kuka Jeesus on? Tai oikeastaan, että miksi hän tuli maan päälle? Raamattu sanoo, että sillä ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Jeesus tuli sitä varten, että meillä olisi yltäkylläinen elämä ja että me saataisiin ikuinen elämä. Hän tuli antamaan elämää, hän ei tullut ottamaan mitään, vaan hän tuli pelkästään antamaan. Ja Raamattu sanoo, sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Ja Jumala rakastaa jokaista ihmistä. Raamattu sanoo, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sillä ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Ja mä rukoilen sun puolesta, sinä, joka katot siellä kotona, että Jumala siunaa sua hyvällä terveydellä ja pitkällä elämällä, ja että Jeesus näyttää itsensä sulle, ja että sä saat tietää, kuinka paljon Jeesus rakastaa sua, ja kuinka suuri hänen rakkautensa on sua kohtaan. Ja meidän on tärkeää ymmärtää, että jokainen meistä on syntiä tehnyt, ja jokainen meistä on Jumalan kirkkautta. Ja roomalaiskirjahan sanookin, että sillä kaikki ihmiset ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja Raamattu sanoo myös, että synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armonlahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Jeesus meni ristille ja tuli synniksi ja kiroukseksi meidän tähden. Jesaja 53 ja 5 sanoo, mutta se sanoo, että hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavainsa kautta me olemme paratut. Jeesus tuli ja meni ristille. Hän kärsi sen rangaistuksen, mikä meidän olisi pitänyt kärsiä. Hän otti ne raipan iskut selkäänsä, hänen partansa revittiin, häntä lyötiin, hänen päällensä syljettiin. Hänen käteensä naulattiin, ja tähän naulattiin naula, ja tähän naulattiin naula. Hänen jalkoihinsa naulattiin naulat, ja hänelle laitettiin orjantappura kruunu hänen päällensä. Hän kärsi sen rangaistuksen, mikä meidän olisi pitänyt kärsiä. Ja Raamattu sanoo, että Kristus on lunastanut meidät lain kirouksesta, kun hän tuli kiroukseksi meidän edestämme. Sillä kirottu on jokainen, joka on puuhun ripustettu. Ja Jeesus kuoli ristillä ja hänet laitettiin hautaan. Ja siellä haudassa käytiin taistelu kuoleman ja elämän välillä. Ja Jeesus voitti ja hän nousi ylös 3. päivänä sieltä haudasta. Ja Raamattu sanoo, Jeesus sanoo, että minä elän ja minä olin kuollut. Ja katso, minä elän aina ja iankaikkisesti, ja minulla on kuolema ja tuonella avaimet, mikä tarkoittaa sitä, että Jeesus on voittanut kuoleman. Hän voittanut kuoleman, hän nousi ylös kuolleista. Ja Raamattu sanoo, että sillä jos tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessä, että Jumala on hänet herättänyt, kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Ja Raamattu sanoo myös, että sillä jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ja sä voit ottaa sen saman lupauksen vastaan. Se lupauksen, että Jeesus on kuollut sun puolesta, hän on kärsinyt sun puolesta. Sä voit uskoa Jeesuksen tänään, sun Herrannasi ja sun parantajanasi, sun elämäsi Herrana. Sä voit ottaa vastaan hänet tänään. Ja mä muistan, mä olin nuorempi ja mulla oli sellainen niin kuin kaipuu ja jano sitä todellista kohtaan, koska ilman Jeesusta meillä ei ole mitään todellista, meillä ei ole sydämen kyllyyttä. Ainoastaan Jeesuksessa meillä voi olla sydämen kyllyyttä. Mä muistan, mä olin valmistautunut just päässyt peruskoulusta, ja mulla oli vaan semmoinen, mitä mä niinku haluan tätä elämältä, mitä tällä elämällä on antaa mulle. Ja mä olin 15-vuotias, mä muistan, mä vaan tuskistelin sitä, että ei ole mitään mikä oikeasti tyydyttää sitä niinku janoa todellista kohtaa. Ja sehän johti siihen, että mä menin vaan enemmän tekemään kaikkia asioita. Tuli enemmän juotua, tuli enemmän mentyä irtosuhteisiin, purettua kaikkea tuskaa niihin asioihin. Ja ruokittua, ne ei antanut mulle mitään loppujen lopuksi. Kaikki uhkapelaaminen, alkoholi, huumeet, ne ei tyydyttänyt sitä mun janoa mun sydämessä. Sitten mä 18-vuotiaana mä tulin siihen tulokseen, että mä koin, että mun elämässä on semmoinen kuolema henki, että mä olin että tää oli mun elämän että koska synnin palkka on kuolema, niin mulla oli semmoinen ihan kuolema mun elämässä. Se tuntui siltä, että tää on tässä. Ja silloin mä huusin Jumalan puoleen, että jos sä oot siellä, jos sä oot jossain siellä, niin auta mua, pelasta mut. Mä rukoilin, että jos on se todellinen, niin tulkoon se todellinen. Mä tiesin, että Jumala oli olemassa, mutta mä en tuntenut itse Jeesusta mun Herrana ja pelastajana. Henkilökohtaisesti mä en tuntenut häntä. Mutta mä huusin Herran puolelle, että jos sä oot siellä, auta mua. Mä en halua enää olla tälle, mä en halua olla yksi.
Mä haluan olla niinku siinä samassa asemassa, että mulla ei ole enää sitä synnituntoa, sitä hirveätä piinaa, sitä hirveätä niinku syytöstä mun sisimmässäni. Ja mä huusin Herran puoleen ja Herra vastasi mulle hänen pyhän hengen voimallansa. Hän pelasti mut, hän paranti mun mielen. Hän vapautti mut masennuksesta, hän vapautti mut erilaisista just näistä syytöksistä. Hän vapautti mut siitä, mulla en kantanut syyllisyyttä asioista, mitä mä olin tehnyt. Että mikä inhimillinen asia ei olisi voinut korjata mua. Mä kävin kaikilla terapeuteilla, mä kävin kaikilla psykologeilla, mulla oli kaikenlaisia lääkityksiä. Mutta Jeesus oli se vastaus, Jeesus on se vastaus. Jeesus on se vastaus. Hän haluaa parantaa sut, hän haluaa tehdä sut täydeksi taas. Että sä voit olla siinä asemassa, että sulla on se sydämen täyteys, sun ei tarvii mennä maailmassa, sun ei tarvii tehdä huumeita, sun ei tarvii juoda alkoholia, sun ei tarvii mennä ihmisten perässä, sun ei tarvii hakea ihmisten hyväksyntää, vaan Jeesus hyväksyy sut sellaisena kuin sä olet. Sun pitää tulla vaan sellaisena kuin sä olet hänen etensä ja sanoa, että mä en halua enää, mä haluan Herra, että mä haluan Jeesus, että sä oot mun elämä Herra, sun täytyy sanoa hänelle näin. Hyvä ystävä, sä voit olla varma tänään, että sä oot menossa taivaaseen. Sulla voi olla varmuus sydämessäsi, koska sä voit tietää, että Jeesus on sun Herra ja että sä oot taivaan asukas. Mä haluan rukoilla sun kanssa, mä haluan johdattaa sut pelastusrukoukseen. Joten rukoile tää rukous mun perässäni, sun sydämestäsi, ääneen. Ja sillä, että sä oikeasti tarkoitat sitä. Me rukoillaan elävän Jumalan puoleen, me rukoillaan ihmisen puoleen. Rukoillaan nyt, että rakas Herra Jeesus, tule sydämeeni. Anna anteeksi kaikki syntini. Vapauta minut. Pese minut puhtaaksi. Kiitos Jeesus, että kuolit puolestani. Uskon, että nousit kuolleista ja tulet jälleen takaisin minua varten. Täytä minut pyhällä hengellä. Anna minulle rohkeus julistaa evankeliumia. Ja anna minulle hätä niiden puolesta, jotka eivät vielä tunne Jeesusta. Olen nyt uudesti syntynyt. Olen matkalla taivaaseen. Ja koska Jeesus asuu sydämessäni. Aamen. Ja Jeesuksen Kristuksen palvelijana mä julistan sulle, että kaikki sun synnit on anteeksi annettu. Joten muista aina kääntyä Jumalan puoleen, eikä pois hänestä. Sillä hän rakastaa sua, hän haluaa ohjata sua. Hän haluaa kulkea sun elämäsi läpi. Hän haluaa olla siellä, missä kukaan ihminen voi olla sua varten. Hän on siellä sua varten, hän on aina sua varten. Hän rakastaa sua enemmän kuin kukaan, hän rakastaa sua enemmän kuin mikään. Sun pitää myös tietää se, että jos sulla on jotain sairautta, jos sulla on jotakin sun kehossa, jotakin sun mielessä, jotakin jossain, niin Jumala haluaa parantaa sut, hän haluaa vapauttaa sut. Että pelastumiseen kuuluu se parantuminen. Sillä Jumalan sanassa sanotaan, että hän lähetti sanansa ja paransi heidät. Ja että Jeesuksen haavojen kautta meidät on parannettu. Kun sä vastautat Jeesuksen pelastajana ja Herranas, niin sä voit olla varma siitä, että Jumala haluaa parantaa sut. Sillä hänen haavaansa kautta meidät on parattu.